30. Äijät nukkuu. Äijät ottaa vähän lepiä. Et riko sirppaa. Tausti. No ei! Ei! Tulo! Mihinpä venää mua? Mä en tiedä mihin päin te ootte mennessä. Mä mennään tohon lentokoneelle. Näitkö kuinka taktinen? Voisiko tää starttaa? No ei oo tässä. Tässä on hyvä. Tässä on paremmat jarrut kuin Golfissa, mutta vittu. Oi siinä te ootte. Moi. Mä en uskalla. Kattokaa menikö radiaattori. Tuliko väsy? Kattokaa menikö radiaattori. Kaikki se rahat huomenna on ne. Mitä vittua? Oi vittu! Hyvä kuski. Ammatti-ihminen. Laulaa. Joo. Oi mitä mä kuolin! Mitä? Mitä? Ylhäällä! Mitä ylhäällä? Mitä vittua? Mä sain klippille. Vittu kun se katot alaspäin, niin Ilkku, katot sun TikTokia. silmät näkyy vittu. Ilkku, kato TikTokia. Tossa ottaa. Mitä vittua? Varat takana zombi. Noni. Hei semmuna. No niin Jakko, hyvästi. Just katoin taas. Mamma. Vittu homo.